Moi! Moi! Tänään tulee siis... Postivideo! Joo. Ja tämän postin lähettäjä on siis tubettaja. Siitä ei tiedetä enempää ja täällä lukee, että kaikki mitä kirjekuori sisältää saa näyttää YouTube-videolta. Videolla. Aivan sana. Joo. Joo, ja sitten nyt me avataan se. Ja kiitti sille, joka nyt... Sille tubettajalle, joka lähetti tämän postin. Joo, me nyt avataan Kiitos. se ja Joo. sitten katsotaan mitä siellä on. Joo. Okei, siis me saatiin nyt tää auki. Viimeinkin. Ja mä vähän repisin, mutta... Joo. No niin, mitäs täällä on sisällä? Otetaan eka tää pallo tästä, tai mitä ikinä onkin. Tää varmaan piirusta. Ja no tää tulee kaikki mukana, mutta laitetaan ne tuohon pöydälle. Hyvin paljon kaikkea. Okei. Niin Apua. on liitetty kaikkea. Okei, no niin. Laitetaan ne tonne vaikka hetkeksi. Mut eikö tää Mikä oo tässä on? kirje? Come on. No niin. Tää on siis joku piirustus. Kai. Jossa on... Musta tuntuu, että ne on kuplia. Tai se on vaan jotain siihen. Lisää kuplia. Se on jotain. Okei. Leivonta. Kirja. Leivontakirja. Julia Emilia. Saa näyttää YouTube-videolla. Tee tubettaja. Tämä on nyt vähän mennyt mäsäksi tuolla. Siis mitä? Ja täällä on siis... Mustikkamuffinsit. Niin, no ei ole mustikoita nää. Jaa. Mä näyttää vähän kuplilta. Jaa. Joo, okei. Me ei nyt lueta näitä, mutta tässä on tää ohje. Musta tuntuu, että meidän ei kuitenkaan tarvii lukea mitään mustikkamuffinsin ohjeita meidän videolla. Joo, tää on ihan hyvä. Ja Joo. nyt katsotaan tämä kirje. Okei, sä saat lukea sen. Ja täällä on siis 2 Brain Blastersia. Mä en saa lausua sitä, mutta Kumman kuitenkin. sä haluat? Watermeloni. Joo. Nyt mä luen tämän kirjeen. Hei Julia Emilia, tässä on sinulle viimeinen fanipostini, jonka lähetän. Nyt olen lopettanut fanipostien lähettämisen kokonaan. Se vie liikaa aikaa ja liikaa rahaa. Tässä on sinulle fanipostissa englantilainen musta tee Naruton teepussi. Mä en osaa oikeesti yhtään siis kyllä mä osaan lukea sen. Se on hyvä käsiala, mutta se on jotenkin tosi vaikea sana. Naruton. Ja Brain Blastersseja ja leivontakirja ja piirustus. Etupettaja. Kyllä. Juuri näin. Aika Brain Blastersia. Siis en mä ajatellut, että se on silleen. Joo, Brain Blasters. Okei. Otetaan nyt se TTTT. Joo. Tää oli se möykky varmaan se. Naruton alaston tee. Joo. Sä voit kyllä juoda sen, koska mä en yhtään tykkää. Täällä on valitettavasti puruja vähän. Hyi, mistä ne on? Tästä tietenkin. Minä en juo tuollaista teetä. Missä se? Joten... Eikö siellä ollut toinenkin tee? Ei. Ai, siellä oli vain yksi, okei. Hyvä, että suoisit tämän. Se oli vähän purutellut. Ja tässä on piirustus. Julia Emilia. Saa näyttää YouTube-videolla. Tee tubettaja. Niin. Miten Se on siis tällainen, tää on mun mielestä tosi hieno. Siellä on tähtiä ja Julia. Koska se on Emilia. hyvin värikäs. Ja kiva paperi. Se on orange. Onko se paperi vai kartonki? En mä tiedä, musta tuntuu, että on paperi, koska ei tää tullut kartongilta. Koska paperi on tämmöstä. Niin mä piirränkin. Joo. Julia Emilia. Ja mä en osaa tehdä tähtiä. Ja tämä osaa tehdä tähtiä paljon paremmin kuin minä. Kiitos oikein paljon. Kiitos minunkin puolesta. Puolestani. Me nyt syödään nää. Voidaan tehdä tämmönen... Maistaa. Eli... Okei, otetaan ne ekalla. Tehdäänkö tähän tähän loppuun tämmönen? Tässä on sinulle terkkuja tubettajalle. Niin tässä me syödään nyt nämä. Kukaan ei mun könsi. Kukaan ei ikinä nähnyt, kun me syödään näitä. Joten nyt te näette sen. Nyt! Me syödään nää. Yes. Kyllä. Mulla on siis tää blueberry. Ja mulla on watermelon, eli vesimeloni. Ja mustikka. Kyllä. Tee. Nyt.
joku Emilia. Mut viime vuonna toissakin mulla oli se itki niissä. Kun tuli kirjoja, että se on ihan hirveetä. Siis silloin kun me maistettiin eka kertaa ja toka kertaa, niin mulla tuli itku siitä. Ne oli hirveet. Mut nyt nää on aika hyviä, varsinkin tää tässä ei ollut niinku yhtään semmoista. Mulla oli. Tää hirveästi ainakaan. Sitten tuli tosi nopeasti tää. Tää on ihana makuinen teidän jälkeen. Mulla kuitenkin on tällainen. Tää maistuu ihan siltä, mikä tulee sit Blendburger Shake. Ihan siltä. Maiskalta. Se ei oltaan. Se maistuu ihan siltä mun mielestä. Niissä punaisissa. Ne hotit. Ne burgersit. Ne poltavat. Tuliset tai sitten tommoset aika tämmöstä. Ei nyt syyllistä oo. Pikkuiset. Tää aine on hirveetä. Tää on se liikku, mitä siellä sisällä on. Tuli vedes. On siellä meidän roike. Voi. Anteeksi. Heippa! Hei. Terve. Moikka ja kiitti näistä. Ja kiitos sinulle tubettaja. Olemme hyvin kiitollisia. Hyviä karkkeja. Niin. Kirpeyden jälkeen. Älkää syökö liikaa. Ei ainakaan liikaa kerralla. Hei! Moikka!